Koululla taas tänään. Kuuluuko sun ääni? Kuuluu varmaan. Roope, haluatko sä YouTubeen? Ai jaa, kato, hei, mulla on kamera tossa päällä. Mitä sä nyt? Miksi sä kuvaat maata? En mä tiedä. Me ollaan Keinussa. Mennään tonne ylös. Ei siellä toimi netti yhtään. Mennään tonne. Mä otan pyörän sinne. Mä jätän sen tonne. Kiva, mun varjo näkyy. Hei. Täällä näkyy munkin varjo. Mä kuvasin sun päätä varjossa. Et mitä? Haittaako jos sun naama näkyy kaukaa? Joo, ei. Eikä se muutenkaan näy. Koska sä näet vaan mustana siinä. Mä pystyn kuvata aika monen minuutin juttua, kunnes mulla loppuu akku. Miksi sä kuvaat maata? En mä tiedä. Kuvaa eteenpäin. Mieluummin. Kuvaa taaksepäin. Eiku nyt mä tiedän. Mennään päiväkodin pihaan. Ei siellä toimi netti. Nyt mä kekkasin vielä paremman kuin päiväkoti. No. Otetaan kuva. Onko siellä mitään? Maksaa muuten 4 euroa. Maksako mitä? 4 euroa 70 senttiä. Tässä lukee, tupakoivat kuolevat nuorempina. Rökare dör if förtid. Olkoon. Ja mitä hinnalla? Oota, mä otan semmosen maisemakuvan alta. Mä teen vähän kauemmas, ettei sun naama näy kunnolla. Se olisi tältä kertaa. Moi moi. Hei. Moi moi.